Vaihto 1-0. Kaksi, nolla. Kolme, nolla. Neljä, nolla. Viisi, nolla. Kuusi, nolla. Seitsemän, nolla. Kahdeksan, nolla. Ali. Yhdeksän, nolla. Kymmenen, nolla. Eräpallo. Eräfalk, 11-0. Pelataan ottelun toinen erä. Falk johtaa erin 1-0 ja syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Kaksi, nolla. Vanha, 3-0. Vaihto, 1-3.
2-3. Vaihto 4-2. Viisi, kaksi. Vaihto 3-5. Neljä, viisi. Ali, 5-5. Kuusi, viisi. Seitsemän, viisi. Kahdeksan, viisi. Vaihto 6-8. 9-6. Pallo 9-6. Kymmenen, kuusi. Eräpallo. Ali. Vaihto 7-10. Eräpallo. Kahdeksan, kymmenen. Eräpallo. Erä Falk, 11-8.
Pelataan ottelun kolmas erä. Falk johtaa erin 2-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Yli. Vaihto. Yksi kaksi. Ali, 2-2. Vaihto, 3-2. Ali, 4-2. Viisi, kaksi. Kuusi, kaksi. Ali, vaihto, 3-6. Neljä, kuusi. Vaihto, 7-4. Kahdeksan, neljä. Yhdeksän, neljä. Yli. 10-4 ottelupallo. Erä 11-4 Falkille ottelu 3-0. Kiitoksia.